Olipas ihanaa käydä hiihtämässä. Tää oli nyt mun toinen kerta tälle talveen ja mä oon niinku ihan pöyristynyt, että tälleen joulukuun alussa on hiihtokelit täällä päin. Hiihdin semmosen 5,5 kilsaa, mutta jotenkin ihanaa siis tolleen urheilla niinku huvin vuoksi tavallaan, että toi ei niinku tunnu urheilulta, vaan se, että toi niinku samanlaista, mitä ehkä joku niinku sarjojen kattominen tavallaan, että silleen, että mä oikein odotan, että pääsen hiihtämään ja se nyt vaan sattuu olemaan niinku fyysistä tekemistä. Niin toi on ihanaa vastapainoa silleen, että kun sä menet salille ja sulla on joku selkeä tavoite ja siellä niinku pitää antaa kaikkeensa ja sä niinku haet sitä maksimaalista suorituskykyä. Ja sitten taas hiihdossa sä vaan meet ja katselet maisemia ja nautit. Ihanaa. Mut nyt pitää ruveta tekemään ruokaa ja sit mä syön ja katsotaan mitä sitten. Tein tällaista kaalilaatikko juttua taas. Siellä on niinku punakaalia, tavallista mikäli ja valkokaalia, pikkasen purjoa, naudanjauhelihaa, soijarouhetta, vähän puuroriisiä ja sitten heitin sinne joukkoon vielä ton lopun kermakastikkeen, mitä oli jäänyt itsenäisyyspäivästä. Niin aika hyvältä näyttää. Tai en mä tiedä. Mun mielestä näyttää. Olipas työn ja tuskan takana siirtyä tuosta pöydän äärestä niin kuin tähän koneen ääreen. Siis mä söin varmaan niin kuin 10 minuutissa ja sitten mä 50 minuuttia istuin tuossa pöydän ääressä ja selasin puhelinta. Ja sitten alkoi tulla vähän semmonen, että tekisi mieli taas syödä jotain. Että vähän semmoista niin kuin taas tylsyyttä tai semmoista. Ja vähän väsyykin. Niin nyt sitten keitin kahvia. Päätin, että nyt vaan siirryn tähän gradun ääreen. Koska mä niinku tiedän, että mä tykkään kuitenkin tehdä tätä ja niinku, mä haluan tämän valmiiksi. Mulla on niinku kiinnostusta tehdä tämän valmiiksi ja niinku ei ole mitään semmoista. Mutta hitto, kun on vaikea tätä aloittaminen aina. Mutta nyt mä oon tässä ja mä aloitan. Katsotaan, kuinka kauan jaksan. Ja taas syödään. Mä oon nyt tälleen, siis kun ei ole mitään aikatauluja tälle viikonlopulle, niin oon nyt sitten halunnut pysyä ihan täysin mun arkirytmissä. Eli heräsin vähän ennen 6. Mulla oli herätys vasta 6:30 huom. Normaalisti niin arkisin herään yleensä 5, niin annoin nyt sen verran enemmän itselleni aikaa nukkua, mutta sitten heräsin luonnostaan niin ennen 6. Ja söin aamupalan aika lailla samaan aikaan mitä arkena ja lounaan. Ja nyt sitten välipalan tässä 2 aikoihin. Näytän nyt mitä sitten syön. Eli mä oon tänne tehnyt tämmösen tuorepuuron tai mikä lie. Tässä on siis jogurttia, luumu, rusina, sitä mehukeittoa, chiansiemeniä, kaurahiutaleita. Sitten mä laitoin ihan pikkasen makeutusainetta ja kanelia. Ja tähän päälle mä heitän nyt vielä tätä, koska tätäkin jäi itsenäisyyspäivästä. Ja en aio tänä vuonna siis tehdä joulutorttuja sen enempää, niin haluan käyttää tämän nyt kuitenkin mahdollisuuksien mukaan pois. Ja sitten mulla on yksi tämmönen perunarieska, minkä mä tein myöskin itsenäisyyspäivän ruoan jämää perunamuusista. Niin tähän nyt päälle vähän juustoa ja kasviksia. Tämmönen setti. Okei, siis tää todellakin jatkoon. Tää on siis todella hyvä. Mä nyt sekoitin tonne sen hillon. Mulla oli ehkä ajatuksena, että mä olisin saanut sen tähän silleen päälle. Mutta se oli niin tinttuu, että se oli pakko sekoittaa tonne. Ja nääkin on siis niin hyviä. Nyt mä luen tässä vähän, mikä tää on, kuvalehteä. Ja sitten takaisin tonne gradun äärelle ja sitten mennäänkin ulos koiran kanssa. No niin, sit mentäis vai?
jollain videolla muistaakseni ainakin, oliko peräti edellinen, niin valitin tosta, että pinna on kireellä ja menee hermot tuohon koiraan, niin se on nyt hiukan onneksi helpottanut, koska sillä alkoi juoksut, eli se oli niinku kyllä maailmanluokan bitch tuossa niinku pari kuukautta, että mä en tiedä, onko sitten, että pieni koira, niin sitten niinku kaikki nämä tunteet on niin suuria vai mikä homma, mutta joo, nyt on hiukan helpottanut nuo lenkkeilyt. Ja sitten mulla oli tosi pitkään toi niinku alkusyksy tai loppusyksy, mikä lie lokamarraskuu, niin sellaista, että mulla oli tosi usein siis sormet jäässä. Ja se on vähän sama mulla kuin, että jos sulla on niinku huono sukka menee ruttuun tai se ei jotenkin pysy tai se kiristää tai muuta, niin sit mulla on niinku pinna todella kireä koko sen päivän. Ja muutenkin, että jos sulla on epämukava olo, kuten silleen, että sulla on sormet jatkuvasti jäässä, niin se vaikuttaa siihen, ainakin mulla, että pinna kiristyy. Niin nyt on, en mä tiedä onko se niinku sitten rasvaprosentti, kun on noussut, ja ehkä sitten siihen, kun yhdistää sen, että kroppa myöskin tottuu niinku lämpötiloihin, niin nyt alkaa vähän helpottaa toi pinnan kiristyminen. Ja semmonen, niinku, että se on tasaantunut. Sekä mun mieli, mutta myöskin ton koiran. Mutta nyt tuli kyllä tuo lenkillä, tuli siis siinä mieleen, kun sormet siellä taas jäätyi ja pinna meinasi kiristyä tuohon koiraan, niin ajattelin nyt hiukan tehdä semmoista ihonhuoltoa kautta joogaa kautta dynaamisia venytyksiä, että kroppa lämpee, plus myöskin toi hiihto, niin nyt kun sitä tekee pitkästä aikaa, niin mulla esimerkiksi lonkan koukistajat ottaa siitä vähän itteensä ja tietysti tommoset lihakset, tai kun on hiukan erilaista toi liike, niin koitetaan nyt palauttaa, jotta sitten huomenna pääsen treenille ja mahdollisesti taas hiihtämään. Niin seuraavaksi vähän semmoista. Taas olisi ruoka-aika. Ei mulla ole niin kauhean kova nälkä, mutta jotenkin niin tuli tuossa graduun tehdä nyt semmoinen olo, että mä tarvin tauon ja tekee vähän mieli syödä. Niin syödään nyt, on kello 4:30 kuitenkin. Siis nyt täytyy sanoa, että ei tää niinku, siis mä ymmärrän, että jos tää ei niinku kauhean monelle näytä niinku hyvältä. Tää niinku, mikä tää on? No tää liilakaali, siis punakaali. Mikä se on? No anyway. Niin tekee tästä kyllä tällaista vähän tietyllä tavalla ehkä homeisen näköistä tai tämmöistä, kun sit se värjää niinku ton valkokaalinkin tommoseksi hailakaksi. Ja joo, mut on tää ihan tosi hyvän siis makuista. Niin, nyt taas sitten on 2 perunarieskaa ja Pepsi Maxia vähän. Niin, nyt luen ja syön. Siis mä oon jo ihan väsyy, kello on niinku 7:20. Ja nyt mä päätin, että mä teen iltapalan ja syön ja sit koiran kanssa pikkulenkki ja sit mä menenkin jo nukkuu. Niinku ihan sama, mitä mä tässä niinku pitkitän sitä sitten. Mutta siis se piti sanoa, että mä oon nyt vaihtanut siis ton peruskaurapuuron, niin siis 4 viljan puuroon. Ja siis tää on niin hyvää. Jotenkin siis mä muistan, että joskus tää maistui niinku semmoiselta liian terveelliseltä, tiedättekö, kun on ruista ja semmoista. Mut nyt tää on ihan sairaan hyvä. Tätä täytyy vaan keittää niinku mikrossa vähän silleen kauemmin. Tai niinku, mä laitan 2 minuutin pätkissä, aina sekoittelen. Ja sit sen pitää niinku hetki antaa sen jälkeen niinku olla. Niin siitä tulee ihan sairaan hyvä. Sitten mä paistan nopeasti pannulla omenaa kanelissa ja pikkasen makeutusainetta ja sitten vaniljarahkaa ja vähän raajuustoa. Niin. Ai että tulee hyvää! Joo, ei tää ehkä niinku herkullisimmalta välttämättä näytä, mut
on silti hyvää ja mulle maistuu. No niin, nyt ajattelin tähän loppuun vielä tiivistäen kertoa, että miten mun reverso on omasta mielestä mennyt. Tuossa näitte niin kuin hiukan mun lauantai-päivää. Mä ajattelin, että on ehkä kivempi, että tässä videolla on jotain muutakin kuin vaan tää höpöttely. Mutta mä tuolta kirjasin ihan painoa, että miten se kisojen jälkeen lähti sitten nousemaan, niin ajattelin siitä nyt ensin siis lähteä ja siihen sitten tietysti tavallaan niin kuin verratakin sitä, että miten se reversi sitten meni. Eli ekan viikon jälkeen mun paino siis nousi. Sunnuntaina oli silloin kisat, niin seuraavaan sunnuntaihin 3,7 kiloa. Ja viikon keskiarvopaino verrattuna sitten siihen kisa-aamuun oli 3,26 kiloa. Eli suhteellisen maltillinen ja niin kuin tällä jälkikäteen ajateltuna ihan mun mielestä ok. Täältä kun mä katson, niin tässä en ole sinällään kirjoittanut tänne valmentajalle mitään muuta kuin se, että tässä oli 3 kertaa arvioituja lounaita ja sitten perjantaina olen syönyt niin kuin reippaammin ohi, kun söin ne, jos muistatte ne kookossuklaapallot, sen koko paketin silloin. Ja sitten näköjään sunnuntainakin on tullut syötyä vähän enemmän kyllä ekstraa, että aika paljonkin. No sitten seuraavalla viikolla kisapaino on verrattuna 2,8 kiloa silloin sunnuntaina, eli mä oon saanut sitä vähän sen niin kuin tavallaan tiputettua tai niin kuin tasaannutettua. Ja sitten viikon keskiarvopaino on sitten taas 3,8, eli se keskiarvo on isompi mitä edellisellä viikolla, mutta sitten sunnuntaina vähän pienempi. Täällä on kirjoittanut, että on ollut paljon mielitekoja ja olen syönyt hedelmiä niin kuin ns. Yli ruokavaliosta ja taas pari lounasta olen arvioinut. No sitten 3. viikko, niin sunnuntaina kisaviikkoon tai kisapäivään on plus 5 kiloa ja sitten taas viikkokeskiarvo on 3,7 eli jopa vähemmän mitä tuolla tokalla viikolla. Täällä on sitten viikonloppuna tullut syötyä tosi paljon herkkuja ja sitten ollaan käyty kiinalaisessa sunnuntaina, eli se muun muassa nostaa sitä sunnuntain painoa, että minkä takia se sunnuntai-paino oli sitten 5 kiloa enemmän, mitä silloin se edellisellä viikolla sitten oli ollut 2,8 kiloa siihen kisapainoon. Täällä on siis tosiaan selkeästi ollut paljon herkkuja tällä viikolla. Sitten 4. viikko, niin mennään jo sitten. Täällä on jälleen ollut siis todella paljon mielitekoja ja sitten viikonloppuna myös herkuttelua, niin kuin kahvi. Silloin pidin niin kuin, kutsuin sukulaisia kahville, kakulle, niin sitten tuli viikonloppu syötyä niitä. Ja sunnuntaina kisapainoon on sitten jo tullut 7,7 kiloa, eli 4 viikossa. Keskiarvo viikon niin on plus 6 kiloa siihen kisapainoon. Eli aika reippaasti otti tässä kohtaa niin kuin harppausta tuohon edelliseen viikkoon se paino, että se ei selkeästi tasaantunut sen kiinalaisviikonlopun ja karkkiviikonlopun niin kuin jäljiltä. Että se kroppa niin kuin imasi. Sitten seuraavalla viikolla hiukan tasottu. Täällä on yhtenä päivänä on kirjoittanut, että on ollut överit. Muuten makrot on pysynyt suht hyvin, tai niin kuin oikeasti tosi hyvin. Mutta sitten kuitenkin se sunnuntain paino on ollut 6,4 kiloa. Toki aika paljon tullut alas verrattuna siitä edellisestä sunnuntaista, eli 7,7. Keskiarvopaino sitten on ollut 6,26. No sitten
selkeästi tapahtunut jotain. Mä oon tänne 3 päivänä kirjoittanut, että paljon herkkuhimoja ja koko ajan mielessä ruoka ja herkut. Lounas on arvioitu ja sitten on vielä illalla syönyt Ben & Jerry's jäätelöä ja mitä kaikkea. Eli tää on niinku marraskuun puolessa välissä. Kisapaino on sunnuntaina tullut 7,4 kiloa ja keskiarvo 7,2. Eli silleen edellisviikko on semmonen kilo tuohon sunnuntaihin ja sitten kilo myöskin tuohon keskiarvoon suurin piirtein. No sitten marraskuun lopulla sunnuntaina, täälläkin on ollut sitten lauantaina sushi-buffettia, kakkua, karkkia, sunnuntainakin vielä karkkia ja sunnuntain paino on sitten kisapainoon ollut 8,9 kiloa. Eli selkeästi näkyy toi keskiarvopaino 7,6, eli 400 grammaa enemmän mitä edellisellä viikolla. No sitten olin pari päivää vähän silleen, meinasin tulla kipeäksi. Ja sitten oli pikkujoulut, missä tuli sitten syötyä ja arvioitua tuota ruokaa. Sitten sunnuntaina on pikkasen maltillisempi paino, mitä edellisenä, eli 8,7 kiloa siihen kisapainoon. Ja sitten on keskiarvopaino sitten taas, että se ei ole tuosta kakkusushi karkki viikonlopusta myöskään taaskaan kauhean nopeasti niin kuin palautunut se paino. Eli sitten se on pompannut tosi paljon. Taas niin kuin kiloon about 8,57 ollut se keskiarvo viikolta kisapainoon nähden. Ja nyt sitten tämä viikko on mennyt... No joo, palataan siihen. Sitten tämä viikko niin on kisapainoon tänään sunnuntaina 10. joulukuuta niin 8,2 kiloa ja tämän viikon keskiarvopaino verrattuna kisa-aamun painoon on 8,11 kiloa. Näitä nyt kun tässä miettii, niin ensinnäkin ekat 2 viikkoa meni todella hyvin mun mielestä, niin kuin jos katsoo pelkästään painoa. Ja muutenkin siellä oli ehkä vähän semmoista, eka viikko varsinkin oli niin kuin ihan ok, mutta sitten jotenkin sen jälkeen ehkä sitä antoi vähän liikaa itselleen sitä löysää. Et ehkä sen eka viikon oli jotenkin silleen, että ne 2 ekaa päivää mä söin, ihan mitä niin mieli teki. Sitten mulla alkoi arki, uusi työ, niin sitten mulla tuli se rutiini. Ja mä sain pidettyä sen yllättävän hyvin, mutta sitten jotenkin mä ehkä niin annoin vaan itselleni luvan, että no kyllähän sä nyt voit syödä ja näin. Eli tähän mun reverselle on mahtunut, käytinköhän me yhteensä 3 tai 4 kertaa sushi-buffassa, jossa mä oon syönyt todella paljon. Ja meillekin, ollaan niinku käyty siinä rajoilla, että tulee niin huono olo, että oksentaa. Tai siis, mä en ole ikinä oksentanut, mutta siis se, että 2 kerralla käytiin siinä rajoilla, että olisi pitänyt jättää viimeinen santsi tai viimeiset 3 sushia syömättä. Mutta ei siitä sen enempää. Sitten itse, siis kun me ei ole syöty tänä aikana niin mitään sipsiä tai karkkia tai mitään semmoista, että me oltaisiin ostettu kotiin paitsi kerran. Kerran mä oon ostanut irtokarkkeja muistaakseni. Et muuten ne on sitten tullut vähän silleen noissa buffeteissa tai sitten se, että jos on ollut jotain, oli ne mun omat kahvikekkerit ja sitten on ollut niinku yhdet, mihin on kutsuttu niinku, synttäreille, kakuille ja sitten oli noin pikkujoulut, missä olen syönyt niinku selkeästi enemmän ja on ollut vaikea arvioida sun muuta. Mutta tällä viikolla olen tosiaan ottanut ehkä hiukan etumatkaa, tai sillä tavalla siis olen valmistautunut jo ensi viikkoon makrojen osalta, koska ensi viikolla mulla on
todella paljon sovittuja lounastreffejä ja sitten meillä on työpaikan pikkujoulut ja sitten mennään vielä piknikristeilylle vaan syömään, niin niihin on niin kuin halunnut nyt etukäteen valmistautua ja tavallaan pikkasen kiristänyt noita makroja itseltäni, koska tiedän, että ensi viikolla tulee sitten syötyä. Mutta tähän olisi nyt niin kuin hyvä tämä painon nousu saada pysäytettyä ihan siis tulevien tavoitteiden kannalta. Mutta lyhyesti vielä tähän, tuli aika pitkä sepustus, hienoa jos jaksat tänne asti katsoa. Niin mä antaisin omalle reverselle ehkä semmoisen 7,5-8 arvosanan. Et mä oon yllättynyt siitä, miten hyvin mä oon niinku toisaalta pysynyt ihan perusruuissa. Me ei olla käyty missään Hesellä tai tilattu, no meillä ei nyt volttia täällä olekaan, mutta ei ole mitään semmoista roskaruokaa. Eikä mulla ole tullut mitään semmoista, että no Ben & Jerry's jäätelöitä on tullut syötyä aika paljon. Että kun niitä tuolla pakkasessa oli, niin niitä sitten myöskin söin. Mutta jotenkin on se tavallaan unohtunut se semmoinen elämä, mitä ehkä joskus oli niin kuin pari vuotta sitten, kun ei niin tarkkaan seurannut mitään ruokavalioa tai mitä söi. Että sitten se saattoi olla semmoista, että joka viikonloppu syötiin jotain herkkua, oli se sitten natsopeltiä tai tehtiin itse burgereita tai tortilloita ja sitten siihen päälle yleensä vielä karkkia tai jätskiä tai sipsiä. Niin semmoista ei ole ollut. Et mä ehkä vähän ajattelin, että mahtaako se mennä siihen, että sitten mulla tulisi niin kun hirveät himot käydä hakemaan karkkia ja sitä sipsiä sun muuta. Mutta kokonaisuudessaan mulla taisi olla ehkä 2 semmoista kertaa, että kun mä oon ollut yksin kotona ja katsonut telkkariin, ja sitten mä oon syönyt vähän aivan kaiken, mitä kotona oli. Yhtenä kerran söin ihan täysin meidän karkkikaapin, missä oli suurin piirtein vuodenkin vanha suklaalevy, mitä mä olin onnistunut pitämään tosi pitkään sen reversenkin, no totta kai koko kisadietin, mutta myöskin sillä reversellä. Ja sitten vaan yhtenä päivänä oli semmoinen niin vahva semmoinen fuck it, että ei kiinnostanut oikeastaan se, että nouseeko se paino. Ja ehkä siinä oli sekin, että kun sen painolla oli varaa nousta, niin sit se kiinnostus oli todella minimaalinen sille. Että sitten se ehkä nyt vasta tavallaan marraskuun puolesta välistä alkaen mulla on alkanut tulemaan semmoinen olo, että pitäisi himmata. Tai semmoinen, että semmoinen pieni morkkis tavallaan siitä syömisestä, jos niitä on tullut. Niin, mutta siihen alkuvaiheessa ei tullut semmoista, että kun tiesi, että sen painon pitää nousta, niin sitten oli vähän semmoinen, että no, mitäs väliä siellä sitten on, jos se nousee tässä ekan 4 viikon aikana ja tosi paljon. Mutta onhan sillä tietysti väliä. Mutta nyt mä sanoisin kyllä, että tässä on viimeisen pari viikkoa, 2, ehkä 3 viikkoa, niin selkeästi tuntunut siltä, että mä oon normaali. Eli mitä sitten normaali ikinä kenellekin tarkoittaa, mutta oma itseni tavallaan tämän syömisen suhteen. Eli ne mieliteot ei hallitse enää mun mieltä. Mä oon todella usein huomannut, että mulla ei koko päivän aikana on nälkä. Eli että mä syön vain sen takia, että mä oon tavallaan tottunut syömään 5 kertaa viikossa ja sit mulla on ne ruoat tuolla valmiina ja mä syön samaa, mitä mä vaikka eilen söin. Mutta oon huomannut sen, että hei, että mulla ei ehkä olisi vielä kauhean nälkä. Niin tämmöisiä oon nyt huomannut. Ja sitten myöskin tosta kropan palautumisesta mä en osaa sen enempää sanoa, koska mulla ei oikeastaan missään vaiheessa semmoinen fyysinen, mä en kokenut semmoista fyysistä kropan väsymystä. Totta kai siis treenit alkoi painamaan jo silloin vikan kuukauden aikana, mutta ne nyt tasoittu tyyliin ekan viikon aikana jo. Silleen, ei nyt painoissa tietenkään oltu samassa, mutta se, että oli kiva mennä treenaamaan ja siellä oli kiva puskea itteensä, kun oli sitä ruokaa ja energiaa. Mä oon nukkunut tosi hyvin, pois lukien ne
kerrat, kun on tullut sit herkuteltua, koska silloin niin kroppa käy ihan ylikierroksilla. Joo, siis kerran yöllä heräsin siihen, mä en nyt muista mikä kerta se, että oliko se, että oltiin käyty kiinalaisessa vai oliko se just se, kun mä olin syönyt sen koko karkkikaapin tyhjäksi. Niin heräsin yöllä aivan järkyttävän pahaan oloon. Semmoiset sydän hakkaa, maha on aivan pinkeä ja se oli ihan järkyttävää. Ja se oli siis semmoinen yö, että mulla oli niin huono olo, että mä mietin, että mitä mä teen. Ja yritin oksentaa keskellä yötä. Siis siinä oli, kello oli tyyli jotain 3, kun mä heräsin siihen, että mä olin nukkunut melkein 6 tuntia jo. Ja mä ajattelin, että oikeasti mitä mä niinku teen, että mulla ei olisi näin huono olo. Mutta oksennusta siis ei tullut, enkä niinku, jotenkin se, varmaan mun mieli suojelee mua, mutta myöskin mulla ei ehkä ole kauhean herkkä se oksennusrefleksi ehkä tai jotain. Mutta joo, kerran oli siis tämmönen yö. Ehkä siitä mä vähän sitten opinkin sen, että ei ehkä ihan kannata noin paljon vetää. Joo, oon tosiaan nukkunut ihan hyvin ja muuten treenit kulkee hyvin ja niin kun alkaa se semmonen pinnakin on niin kuin löystynyt niin sanotusti, että ei enää ärsytä niin kuin ne pienet asiat niin paljon. No missään vaiheessa mulla ei ollut mitään semmoista, että mulla olisi todella kylmä dietillä, että sormet mulla jääty tossa vähän niin kuin vaan tosta syksystä no en tiedä, puhutaanko alkutalvesta, ollaanko me edelleen alkutalvesta, en tiedä. Mutta sen mä väitän, että johtui ihan vaan siis kelin kylmyydestä eikä niin kuin mistään muusta. Kehon kuvasta voisin vielä sanoa hiukan, että ei ole niin kuin ollut mitään ahdistusta sen painon nousun suhteen niin kuin ulkonäöllisesti. Että joo, nyt on alkanut huomaamaan sen, että jotkut, mitkä on aiemminkin ollut mulle semmoisia, niin kuin, miten se sanotaan, ihon myötäisiä, vaikka mun treenitoppeja, niin nyt huomasin, että hei ne taas on. Että kun dieetin aikana ne oli löysiä niin kuin tuosta keskivartalon kohdalta, niin nyt ne taas niin kuin on silleen ihon myötäisiä. Ja joissain niin kuin kireissä tuommoisissa paidoissa niin tulee ehkä vähän semmoinen olo, että häiritseekö se, mutta ei ole vielä kertaakaan tullut semmoista oloa, että mä laittaisin jonkun paidan päälle ja sitten otan sen pois, koska niin kuin, ei tykkäisi siltä, miltä näyttää. Että semmoista ei ole ollut. Että kyllä se nyt huomaa, että nyt on, niin kuin on taas mahaa, tai miten se nyt niin kuin sanoisi silleen fiksusti, mutta ei se niin kuin mua ahdista. Et nyt mä näytän taas semmoiselta mun mielestä, miltä mä oon tässä nyt jo pidemmän aikaa ehkä näyttänyt. Et toki joo, ehkä nyt on vähän semmoinen olo, että tästä kohtaa mä en ehkä haluaisi, että se ihan hirveästi pehmenisi se kunto ainakaan kauhean nopeasti. Et nyt on semmoinen ihan ok. Nyt niin kuin istuu vaatteet päälle ja mulla on mukava olla ja niin kuin just semmoinen, että ei ole semmoinen turvon olo tavallaan. Niin on niin kuin tosi hyvä olla. Mutta mä en tiedä sitten, että voiko näin sanoa, mutta musta niin kuin oman fiiliksen mukaan sanoisin, että olen palautunut kisadietistä. Totta kai siis silleen, niin kuin, no ehkä 80%. Et aika pitkälti ollaan jo tavallisessa arjessa kiinni ja niissä uusissa tavoitteissa ja niin kuin, ruoka ei hallitse mun mieltä. Ja niin. Et mulla oli ehkä ekan kuukauden ajan, no ehkä 2, ehkä marraskuun loppuun asti, oli semmoinen, että mä en halua edes ajatella koko fitnessä niin kuin tietyllä tavalla, että ei tullut mieleenkään poseerata, ottaa korkkareita, mä sulloin ne heti kaikki tonne niin kuin säilöön vaan. Enkä oikeastaan miettinyt mitään, miltä mä näytän, tai niin kuin en seurannut silleen aamukuntoa. Totta kai silloin tällöin pöyristelin sitä, kun mä olin niin pinkeä, niin sanoin vaan mieleen, että joo, morjes, kato tätä mun mahaa. Että jos silloin dietillä sitten oli vähän toiseen suuntaan, että herra jumala, kato mun näkyy suonet, niin nyt oli vaan silleen, että Jeesus, kato tätä mahaa. Mutta
ei se tälleen niin jälkikäteen ajateltuna, niin ei se lopulta ehkä ollut niin paha, mitä mä kuvittelin. Reversestä tosiaan niin olisi voinut mennä huomattavasti huonomminkin. Parantamisen varaakin toki olisi ollut, mutta ekaksi kerraksi mä sanoisin, että tämä meni todella hyvin. Ja myöskin tästä mä sanoisin, että suuri kiitos mun valmentajalle ja meidän niin kuin sille suhteelle, mitä me ollaan luotu. Kuinka kauan mä oon nyt ollut valmennuksessa? 2-3 vuotta Sarin kanssa. Niin silloin on ollut tosi iso merkitys siihen, että miten tämä koko kisakausi ja reverse niin kuin meni ja myöskin sitten tässä niin kuin vaikeina päivinä tai viikkoina, niin on saanut kyllä tukea sieltä valmentajalta just silloin, kun olen sitä tarvinnut ja semmoista, mikä niin kuin sopii mulle. Et sitä mä peräänkuuluttaisin, että valmentajan pitää olla hyvä ja suosittelen, että on. Totta kai se riippuu ihmisestä, mutta mulla on ehkä vähän semmoinen, että mä lämpeen vähän ehkä hitaasti tavallaan, niin kuin, että mulle oli tosi tärkeää, että meillä on ollut useampi vuosi tässä yhteistä matkaa, että mä oon oppinut tuntea Saria ja Sarin toimintatapoja ja niin kuin, sitten myöskin Sari on oppinut niin kuin, musta ja siitä, että millaisesta valmennuksesta mä tykkään ja millaista mä niin kuin, tarvin. Mutta hyvin pitkä jaarittelu tähän loppuun. Tässähän mä nyt ehkä päätän tämän mun pikku reverse-sarjani. Katsotaan, mä ehkä pidän näistä YouTube-videoista hetken taukoa. Ja palataan sitten mahdollisesti ehkä tammikuussa. Mutta kiva kun seurasit tätä. Ja siis tykkää tästä videosta ja kommentoi mulle jotain ja seuraa tai tilaa mun kanava, jotta sitten tiedät, kun mun seuraava video tulee. Ja sitten luultavasti sillä videolla sitten kerron kyllä, että mitkä ne seuraavat tavoitteet on. Mut nyt pikku tämmönen graduloma. YouTubesta pistän nyt pikkasen panoksia enemmän siihen. Ja kuullaan sitten seuraavalla videolla. Moikka ja kivaa joulua ja uutta vuotta ja mitä sit ikinä, koska tän katsotkaan. Moikka!